Kunnon tujaus kloroformia vie tajun kovemmaltakin jätkältä. Ja si et oo sellainen. Poikaystäväsi Raimo tuskin selviää tapaamispaikalle. Mutta jos selviää, minä telotan sen. Raimo tuskin kertoi sinulle kaikista niistä ihmishengistä, jotka se risti minun käskyn alaisena. Kertoko? No! No eihän se. Se varmaankin jo ihmettelet, että mitä hän helvettiä se teet täällä sidottuna. No, Raimon perkele vei kassasta 1 000 000 ja sitten se otti hatkat. Kaappasimme sinut saadaksemme Raimon taistelemaan mestausmestassa kuolemansa asti. Se oli täydellinen. Et uskokaan kuinka hyvä se oli tappamisessa. Jumalauta se oli hyvä. Jumalauta se oli hyvä. Vaan milloinkas tässä elämässä on saanut jotain totaalisen täydellistä. Helpottava kusala kääntikin on monesti mitä suurin elämässä, että puhdasta täydellisyyttä. Mutta sitten kusaisen vahingossa yli laidan joutuu pyyhkimään seinät. Mutta nyt minusta tuntuu, että on aika.
Raimon ja poikaystäväsi. Nyt on siuhuki! Jää! Oh!